Jaha, satteesta sunnuntaipäivää. Ruokkoutussa laittelin makaroniloutat uuniin. Tässä on tallissa puuhastelu. Pipo korvillani ei palellu. Tuohon porakoneeseen sitä kastelujärjestelmää rakentelin tuossa. Katsotaanpa minkälainen kätöstys siitä tuli. Joo, eli tämmönen sitä tuli nyt. Jarruputkeen tuossa hyllyssä. Mihinkähän minä tää joskus meressuunta johon, niin putkia vähän korjailin. Sitä oli pätkä. Nippakin sattui löytymään. Ja siihen kävikin letku sitten. Aika hyvin. Päivän päinsä hanaa. Vähän tiputtaa tuolta näköjään jostain liitoksesta. Ei pahasti. Kirittää niitä vielä sitten. Pätkä puutarhan letkua. Ja juomapullo. Leikkasin pohjasta aakia. Siinäpä se nyt on. Mistä välistä se tuli? Tai tuolta välistä. Aikastaanpas niin tullooko sitä väittää yhtään. Mitenkäs päin mä nyt pelasin? No. Sieltähän väis tullut. Tuosta sitten sijaittaa se. Sopiva pikkuselle. No. Sitten kääntiin vaan tuosta ja näin kun kiviä hioo. Joo. Semmoinen viritelmä. Pannaan hanaa kiinni. Sopii aika lailla tippasemman ihan nätisti. No lopeetahan nyt tulee. Noin. Ei voi. Tuolta pitää kiraasta vähän tuota. Vähän käämättömiä on, mutta kyllä ne kääpi. Semmonen hökötys on se nyt. Siinähän se istuu ihan nätisti. Ja helppo on purkkoa tuolta poikkeen, jos tarvii porrailla. Se tuli kiinteeksi hätäpäissään tuonne. Niin. Vähän kun tuonne vetäisis johon niin kiinni, mutta aloikka nyt noin. Joo, tuommoista jotta ihan random kiveä, tuossa vähän muotoja ajelin siihen. Kyllä se nopeasti suopi tuolla nyt tehty. 80 tuolla aika, niin se kyllä sutkahtaa vaahilaman. Tää tikun nokkaan tuo liimata ja ruveta pyörittelemään sitä tuossa. Huviksi se. Harjoitellaan tällä lailla. Mikä kivili, soraan palan. Joo, hyvin pelloa kyllä kastelujärjestelmä. Ainakin omasta mielestä. Eikä vettelen. Pikkusen tuonne puoti, mutta ei pahasti. Tuolta tulloo tuolta ihan niinku hituusen. Mutta tämä nyt on vasta prototyyppi. Tee se itse. Tee se itse meiningillä männä. Tää semmoista rakentelua ja kuljailua on se. Tänään niin. Vaan minäpä lähden syömään nyt. Makaronilouta on kohta valmista. Joo. Tämä nyt on vähän tämmönen toinen nikkivi-video tälle päivään, mutta eikä se haittaa. Tää lähtee kohta sitten jalkapallon hommiin. Palaa.